Täällä on Ansku. Niin kuin tosta alhaalta näkyy, niin mä haluan kiittää tänään. Mä luin Facebookista tästä epilepsia elämää. Sellaista tukiryhmästä. Niin kuin asioita, että siellä on vanhempia, jonka lapsilla on epilepsia, että siellä on epilepsia sairastavia. Tai sit siellä on ihmisiä, joiden äidillä tai isillä on epilepsia. Tai kavereilla, tai poikatyttöystävillä, miehillä ja vaimoilla. Ihan kellä tahansa. Kuitenkin siellä on epilepsia sairastavan läheisiä. Ja tässä videossa mä haluan kiittää mun isää ja mun äitiä siitä, että ne on kestänyt mun epilepsiaa silloin, kun mulla on ollut kohtauksia. Tietysti mä oon niiden lapsia, ne rakastaa mua. No kuitenkin mä haluan kiittää oikeesti niin paljon. Tässä yksi päivä iskä alkoi puhua mun viimeisimmistä kohtauksista ja sit mä vaan nauroin sille, mutta onhan se tosi pelottavaa saada kohtaus. Ja mä en voi kiittää oikeesti tarpeeksi siitä, että mun äiti ja isä on ollut aina siellä mua varten. Mä muistan 2012, kun mä sain kohtauksia ja mä olin pois kotoa, mä olin lastenleirillä isosena ja mä muistan vaan, se kohtaus ohi minuutissa. Mä olin tajussani silloin ja mä sit nousin ylös ja sitten mun pomoni sanoi mulle, että se on soittanut mun äitille ja isälle. Et mä kyllä kuulin sen, että se oli soittanut. Mä pääsin itkeen siinä vaiheessa jo, kun mä kuulin äidin äänen edes. Ja mä olisin, että okei, mä oon ihan niinku muissa maailmoissa vielä silloin. Mut sitten kun mä näen isän tulevan sieltä ulko-ovesta sisään, niin mä itkin. Mä vaan itkin ja huusin isää. Vaikka iskä oli ihon siellä. Mä vaan huusin. Ja halusin, että iskä ottaa mua käsistäkin. Mä oon isin tyttö. Ja mun isä on mulle tosi tärkeä. Mut isä on aina niin hoitanut mun epilepsiaa mun kanssa. Ja mulle se on tosi tärkeää. Ja tietysti äiti on hoitanut myös mun epilepsiaa mun kanssa. Ja mä oon aina kysynyt äidiltä. Aina soittanut äidiltä, jos on joku lääke tai joku sellainen. Et mä en tiedä, sopiiko se mun epilepsialääkettä. Mä soitan äitiltä. Äiti, täällä olisi tätä särkylääkettä. Mä tarvitsin särkylääkettä. Mulla ei ole esim. Ipumaksia tai buranaa mukana. Et mun kaverilla on tätä särkylääkettä. Saanko mä ottaa sitä? Ja sit äiti sanoi, että et tai joo. Ja jos se on joo, niin sit mä voin hyvillä mieli ottaa. Ja jos se on ei, niin sit mä kärsin. Mut mä haluun oikeesti kiittää teitä kahta ja myös mun veljeä, että ei se oo tehnyt yhtään mitään mun epilepsian kanssa. Yhtään. Mutta haluan kiittää myös häntä. Haluan kiittää oikeesti mun perhettä siitä, että te olette ollut mua varten ja mun kanssa tässä koko sairaudessa. Ja sitten myös teille, jotka katsotte tätä ja jos teidän läheisillä on epilepsiaa tai teillä itsellä on epilepsiaa, niin läheiset, teitä arvostetaan tosi paljon. Oikeesti teitä arvostetaan. Ilman teitä meitä ei välttämättä edes olisi jollain epilepsia. Te autatte just meitä selviin tukemaan. Kyllä me saadaan vertaistukea, mutta te olette ne ensimmäiset, jotka auttaa. Ja myös kohtauksen sattuessa te tiedätte jo mitä te teette. Ja mä rupean itkeen kohta, koska mä oon tosi tunteellinen ihminen. Mutta kiitos, että ootte olemassa. Ja kiitos, että autatte. Ja muistakaa, että auttakaa myös niitä, jotka saa kohtauksia ja niille ei ole ketään. Auttakaa myös niitä. Tää oli mun kiitosvideo mun äidille ja isälle ja mun veljelle.
Ja toivottavasti ne katsoo tän. Kiitos äiti. Kiitos iskä. Ja kiitos veli. Ei muut sit ollutkaan, niin mä olin Ansku. Moikka!